Muito obrigado a todos. Paljon kiitoksia teille kaikille. Obrigado pela recepção e pelo interesse. Kiitoksia vastaanotosta ja mielenkiinnosta. Nós estamos, através da Associação Médico Espírita Internacional, estamos tentando criar uma ponte Olemme yrittäneet järjestömme kautta tuoda siltaa entre a ciência e a espiritualidade. tieteen ja henkisyyden välille. Acreditamos na transdisciplinaridade. Ajattelemme, että se ei ole vain yhdestä lähtökohdasta tutkittava asia. Acreditamos que é necessário e é o tempo já de nós unirmos todos os saberes Ajattelemme, että on nykypäiväistä ja ajankohtaista yhdistää kaikki osaamisalueet, porque nós já estamos prontos para entender o ser humano em todas as suas dimensões. koska olemme jo valmiita ymmärtämään ihmistä sen kaikissa eri tasoissa. Então hoje o nosso tema é a mente extrafísica. Ja tänä päivänä meillä aiheena on ei-fyysinen mieli. Bom, o próprio tema, o próprio título da palestra Itse tämä aihe, ei-fyysinen mieli, já expõe a nossa posição tuo jo esiin sen, mitä haluamme kertoa, e a polêmica que existe sobre o assunto. ja myöskin sen polemiikin, mitä tästä aiheesta on olemassa. Nós acreditamos que a mente não é um produto do cérebro, Me ajattelemme, että mieli ei ole aivojen tuottama, mas ela se manifesta através do cérebro. vaan se ilmaisee itseään aivojen välityksellä. Quais são as teorias vigentes então? No, mitkä ovat kaksi tämän asian? Quais são os dois lados da questão? Mitkä ovat voimassa olevat teoriat ja mitkä on kysymyksen kaksi puolta? Então, a primeira hipótese ou a primeira teoria é a vigente, Ja nykypäivänä ensimmäinen teoria on voimassa oleva, que é uma teoria que segue o paradigma materialista ja se seuraa materialista paradigmaa, e que acredita que só existe uma coisa, que é a matéria, e mais nada. ja siitä lähtökohdasta on olemassa vain materiaa, eikä mitään muuta. Então, dentro dessa perspectiva, não existe espaço para o espírito, Ja tästä näkökulmasta tarkastellen ei voida edes ottaa ajattelun, että olisi olemassa henki, e nem espaço para nada que não seja material. eikä mitään, joka ei olisi materiaan kuuluvaa. Então, nós chamamos também essa teoria de reducionista, Kutsumme tätä teoriaa reduktionistiseksi, porque ela tenta adaptar a realidade àquilo que ela estabeleceu como possível. koska se Adaptar a realidade pyrkii sovittamaan todellisuuden àquilo que ela acredita ser possível. siihen, minkä näkee mahdolliseksi. Existe mito grego, o leito de Procusta, On olemassa eräs kreikkalainen myytti Prokustan vuoteesta. e a história conta que Procusta ficava na estrada para sequestrar os viajantes que passavam por ela. Ja Prokusta oli tien varrella ja hän aina sieppasi tietä pitkin vaeltavia ihmisiä. E ele levava essas pessoas que ele sequestrava para dentro da caverna dele. Ja hän vei nämä sieppaamansa ihmiset luolaansa. E ele deitava as pessoas numa cama, Ja hän laittoi nämä lapset vuoteelle. o chamado leito de Procusta. Ja tätä vuodetta hän kutsui Prokustan vuoteeksi. E aí, se a pessoa fosse maior do que o leito,
Ja jos tämä ihminen oli pitempi kuin tämä vuode, com um machado ele cortava os pés para que a pessoa ficasse do tamanho do leito. niin hän leikkasi tältä jalat lyhyemmäksi niin, että hän olisi tämä vuoteen pituinen. Se a pessoa fosse menor, Jos ihminen oli lyhyempi, ele esticava a pessoa para ela ficar do tamanho do leito. hän venytti ihmistä niin, että se oli sen vuoteen mittainen. Então, na nossa opinião, o materialismo está tentando fazer o mesmo que Procusta. Meidän näkökulmastamme materialismi pyrkii tekemään saman, mitä Procusta teki. Em vez de encontrar uma explicação para o que se observa, Sen sijaan, että pyrkisi löytämään selityksen havaituille tosiasioille, tenta se adaptar o que se observa à explicação disponível. se pyrkii muokkaamaan havaittuja asioita sen mukaan, mitä on käytettävissä selityksenä. Então, essa teoria é também chamada de teoria monista. Tätä teoriaa kutsutaan myöskin monistiseksi teoriaksi, E ela não tem nada com o que ser comparada. ja sillä ei ole mitään muuta teoriaa, mihin se itse itseään voisi verrata, Se ela não admite que exista mais nada além da matéria. koska monistinen lähtökohta tarkastelee pelkästään vain materiaa, eikä mitään muuta. Como a matéria segue as leis da física, Koska materia seuraa fysiikan lakeja, e mais especificamente da física newtoniana, mecânica, ja etenkin newtonilaista mekaanista fysiikkaa, essa teoria também tem sido chamada de determinística. tätä teoriaa kutsutaan myöskin deterministiseksi teoriaksi. Com os preceitos da física quântica e da mecânica quântica, Ja sitten kun tuli käsitteiksi, käsitys kasvoi kvanttifysiikasta, a própria física tem questionado também essa postura. itse fysiikka on kyseenalaistanut tämän näkökulman. Na medida em que a mecânica quântica admite a existência de um observador, Koska kvanttifysiikka ottaa huomioon ilmiöissä tarkkailijan, e esse observador determina o estado da matéria. ja tämä tarkkailija määrää sen, millä tavalla tämä materia ilmenee. Então, quem é o observador? Joten mikä on se, joka tarkkailee? Matéria observa matéria? Voiko materia tarkkailla materiaa? Por isso que a quântica tem trazido um bom desconforto para os materialistas. Ja tästä johtuen kvanttifysiikka on tuonut hyvin suuria haasteita materialisteille. Porque a própria base da mecânica quântica admite a existência de algo que não é material. Koska itse kvanttifysiikan perusta ottaa lähtökohdakseen sen, että on olemassa jotain muuta kuin materiaa. O segundo paradigma que surge, então, é o que nós chamamos de espiritualista. Toinen näkemys, mistä kerromme, on spiritualistinen näkemys, Mas tem sido chamado também por alguns pesquisadores de pós-materialista. ja joidenkin tutkijoiden mielestä kyseessä on myös postmaterialistinen tai jälkimaterialistinen näkemys. Dentro dessa nova forma de ver, Se on uusi tapa, lähestymistapa, existe a matéria, jossa on olemassa materia, mas existe algo não material que atua sobre a matéria. mutta on olemassa jotain ei-materiaalista, joka toimii materiassa. Por isso ela tem sido chamada de dualista, Ja sen takia sitä kutsutaan dualistiseksi. e que explica o corpo e a mente. Ja se selittää ruumiin ja mielen. Essa realidade segue os princípios da quântica, Tämä seuraa kvanttifysiikan lakeja, admitindo a existência de uma mente que escolhe. ottaen huomioon sen, että siellä on mieli, joka valitsee. E escolhendo determina a forma como se manifesta a realidade. Com licença. Você pode repetir? E escolhendo determina o estado em que se observa a realidade. Ja tämä tarkkailija valitsee, millä tavalla nämä asiat ilmenevät. Então, agora nós vamos trazer alguns pensadores Tuomme esiin muutamia ajattelijoita, dos dois lados jotka tuovat esiin molempia näkökulmia. com os seus argumentos. Ja kullakin puolella on omat argumenttinsa. Nós vamos começar com Hipócrates.
aloitamme Hippokrateesta, que é o pai da medicina ocidental. joka on länsimaisen lääketieteen isä. Hipócrates já dizia que o cérebro é apenas o mensageiro da consciência. Ja Hippokrates itse asiassa jo kertoi, että aivot ovat ainoastaan tietoisuuden viestinviejiä. Portanto, uma postura espiritualista e não monista. Ja tämä oli tällainen spiritualistinen henkinen näkökulma, eikä monistinen näkökulma. Vamos citar agora o pai da pesquisa do nosso tempo, René Descartes. Ja voimme ottaa lainauksen myös nykyaikaisen tutkimuksen isästä, René Descartesista. É ele que determinou o método científico que até hoje nós utilizamos, Hän kehitti tieteellisen menetelmän, jota vielä nykypäivänäkin käytetään. baseado na lógica e na razão. Se perustuu loogiseen ajatteluun ja järkeilyyn. E ele dizia que o homem é uma coisa que pensa. Hän sanoi, että ihminen on asia, joka ajattelee. Isso é um espírito, um intelecto ou uma razão. Se on henki, älykkyys tai järki. Ele claramente coloca que existe algo além da matéria. Se tuo esille hyvin selkeästi sen, että on olemassa jotain muutakin kuin materia. Descartes dividiu o mundo em dois campos. Ja Descartes hän jakoi maailmankaikkeuden kahteen osaan. O que ele chamava de res extensa, Hän kutsui toista ulottuvaiseksi asiaksi, e que diz respeito à natureza física, incluindo o nosso corpo físico, ja se toi esiin fyysisen maailman, mukaan luettuna meidän fyysinen ruumiimme. e a res cogitus, Ja toisena osana oli ajatteleva asia, referente às coisas da mente e do espírito. ja se viittasi mieleen ja henkeen. Portanto, Descartes era dualista. Ja voimme tästä jo nähdä, että Descartes hän oli dualistinen. Stahl, médico e químico alemão, Stahl oli saksalainen lääkäri ja kemisti, é autor da teoria médica vera. ja lähdeteos tässä on Theoria Medica Vera. Já dizia que os seres vivos possuem uma ânima sensitiva, Ja hän kirjoittaa siinä, että elävillä olennoilla on eräs täysin materiaalista erillinen tuntemusherkkä elävä osa. totalmente separada da matéria. Desculpe, já falei. Louis de Bonald, filósofo francês, Louis de Bonald, hän oli ranskalainen filosofi. e se vocês acompanharem as datas em que esses autores se manifestaram, Ja jos katsotte näitä vuosia, milloin he kertoivat näitä asioita, eu venho trazendo de Hipócrates e antecipando, trazendo os filósofos mais novos, ja olen tulossa Hippokrateesta näihin nykyaikaisempiin käsityksiin. para mostrar que essa teoria não é nova, Tarkoitus on näyttää sitä, että tämä käsite, henkinen osa ei ole mikään uusi asia, e que se mantém viva e forte até hoje. ja se on läpi historian pysynyt voimissa. Bonald dizia que o homem é inteligência servida por órgãos. Ja Bonald kertoi, että ihminen on älykkyys, jota hänen elimensä palvelevat. Portanto, ele coloca a nossa identidade na nossa inteligência e não no nosso corpo. Ja täten hän määrittää meidän identiteettimme meidän älykkyytenä, eikä meidän fyysisenä ruumiin. A nossa identidade é a nossa mente, não o nosso cérebro. Tästä näkökulmasta meidän identiteettimme on meidän mielemme, O ei meidän aivomme. O cérebro apenas ele é o instrumento da mente. Ja aivot ovat ainoastaan instrumentti, apuväline mielelle. Vamos citar agora Allan Kardec, Seuraavaksi lainaamme Allan Kardekia. estudioso, professor e filósofo francês. Hän oli tutkija, filosofi, ranskalainen filosofi, que codificou o espiritismo, joka koonsi spiritismin, eli spiritistisen opin tai henkiopin, utilizando uma metodologia científica, tieteellistä menetelmää noudattaen. e ele, na questão 27 de O Livro dos Espíritos, ele pergunta: Ja kysymyksessä 27 hän kysyy, haveria assim dois elementos gerais no universo, a matéria e o espírito?
Hän kysyy, että onko maailmankaikkeudessa siis kaksi yleistä osatekijää, henki ja materia. E os espíritos respondem sim. Ja henget vastaavat kyllä. E acima de tudo, Deus, o Criador, o Pai de todas as coisas. Kyllä, ja kaiken yläpuolella on Jumala, luoja, kaikkien asioiden isä. Reforçando o que o Andrei disse, Ja vahvistaen sitä, mitä Andre jo sanoi, nós não acreditamos no Deus antropomórfico, että emme usko antropomorfiseen Jumalaan. o Deus ser, Deus. ser. Olentoon, joka on Jumala. Deus é autor de todos os seres e de todas as coisas. Vaan luoja, Jumala on kaikkien olentojen luoja. E para a nossa capacidade cognitiva atual, Ja meidän nykyisellä käsityskyvyllämme, eu acredito que o máximo que podemos chegar em uma definição de Deus ja ainut oikeastaan mihin me voimme yltää, jos haluamme määrittää luojaamme, é que ele é a causa primária de todas as coisas. on se, että hänen täytyy olla kaikkien maailmankaikkeudessa olevien asioiden alkusyy. Portanto, ele nunca começou Koska se ei koskaan ole alkanut e nunca vai terminar. ja se ei koskaan lakkaa olemasta. Nós que somos seres, Me olemme olentoja. começamos em algum momento, Meidän olemassaolomme on alkanut tietystä hetkestä lähtien, mas também nunca vamos terminar. mutta meidän olemassaolomme on lakkaamaton. E criamos junto com a causa primária. Ja, Criamos junto com a causa primária. ja mekin luomme yhdessä meidän alkuperäisen luojamme kanssa. O que o autor espiritual André Luiz chamou de cocriação. Ja tätä henkikirjailija André Luiz sanoi, että me olemme co-creator, eli kanssaluojia. Então, essa edificação em que nós estamos nesse momento, Ja tässä merkityksessä, missä nyt olemme, o computador e toda essa tecnologia, tietokoneet ja kaikki tämä teknologia foi nossa cocriação. on meidän luomustamme, meidän kanssaluomustamme. Isso tudo não existia no universo antes de nós. Se kaikki oli jo olemassa ennen meitä. Isso André Luiz chamou de cocriação menor. Ja André Luiz kutsui näitä alhaisemmaksi tai pienemmiksi luomuksiksi. E as inteligências já mais evoluídas, mais avançadas, Ja paljon pitemmälle kehittyneet älykkyydet, como nós consideramos Jesus, kuten esimerkiksi, jota me pidämme Jeesuksena, tai Jeesus esimerkiksi, são co-criadores maiores, he ovat kanssaluojia suuremmassa skaalassa, capazes de criar o planeta como Jesus fez. jotka ovat kykeneviä luomaan kokonaisen planeetan, kuten Jeesus teki. Criando uma rede Luomaan verkon de todas as criações divinas, kaikista luojan luomuksista, de tudo que existe, kaikesta mitä on olemassa, baseado dentro desses três princípios. perustuen näihin kolmeen olennaiseen alkutekijään. Deus, a causa primária, Jumala, joka on kaiken, tai luoja, joka on kaiken alkulähde, a matéria materia e o espírito. ja henki. O que os espíritos chamaram de trindade universal. Ja tätä henget kutsuivat kolminaiseksi maailmankaikkeudeksi. Trazendo um pensador mais atual, moderno, Lainaamme nyt nykyaikaista ajattelijaa. eu trouxe a citação do Dr. Nubur Fakuri, Hänen nimensä on Nubur Fakure. que é neurologista Hän on neurologi e professor de uma das maiores universidades do Brasil. ja hän on yhden Brasilian suurimmista yliopistoissa. Hän toimii professorina tässä yliopistossa. Em seu livro chamado Muito Além dos Neurônios, Kirjassaan Kaukana neuronien tuolla puolen ele diz que a mente é uma entidade corporificada hän kertoo, että mieli on ruumiillistunut entiteetti, que instrumentaliza o cérebro para se inserir na realidade física em que vivemos. joka käyttää aivoja instrumenttina ollakseen osana maailmaa, jossa elämme.
A doutora Irvenia de Santos Prada, Irvenia Santis Prada, que é uma pós-doutora em neuroanatomia comparada. hän on neuromorfologi. Ela diz em seu livro A Questão Espiritual nos Animais, Ja hän julkaisi kirjan, jonka nimi on Henkiset kysymykset eläimissä. O que temos, portanto, até aqui, de um lado, a realidade concreta do corpo físico, Mitä meillä siis on tähän mennessä? e dele fazendo parte o cérebro, que representa o elemento de ligação com o outro lado, o mundo das ideias, relativo ao espírito, fonte do pensamento. Ja toisaalta fyysisen ruumiin konkreettinen todellisuus ja siinä osallisena aivot, jotka edustavat osasta, joka yhdistää toiselle puolelle, ideamaailmaan, henkeen, ajatusten alkulähteeseen. Dr. Irvenia usa exemplo muito bonito, Tämä tohtori Irvenia käyttää yhtä hyvin kaunista esimerkkiä. que é a estátua do pensador de Auguste Rodin. Ja hän tuo sen esiin tästä pronssipatsaassa, Em que nós vemos o homem jossa näemme ihmisen, miehen, com toda a sua potência física e muscular, kaikki ne fyysisine, lihaksineen, totalmente subjugado ao pensamento. täysin ajatustensa viemänä. A própria palavra órgão Englanninkielinen sana organ, Or- latinasta, ou organismo organism, eli elimistö. significa meio, recurso ou instrumento. Se tarkoittaa välillä olevaa resurssia, instrumenttia. Em algum momento nós perdemos essa noção. Ja joku aika sitten me menitimme tämän käsityksen tästä elimistöstä. Esse momento foi quando nós nos empolgamos com as descobertas da matéria. Ja oikeastaan se alkoi siitä, kun me oltiin hyvin innoissaan materialistisista tutkimuksista saatuihin tietoihin. Nós nos descobrimos capazes de estudar a matéria profundamente. Me havaittiin, että me pystytään tutkimaan materiaa hyvin syvällisesti. Fizemos e ainda fazemos isso, Sitä tehtiin silloin ja sitä tehdään nykypäivänäkin. trazendo grande e poderoso avanço para a humanidade. Ja se on tuonut suuren edistysaskeleen ihmiskunnalle. Entretanto, gerando uma descrença sobre a existência do outro lado. Mutta tämä on luonut uskomattomuutta tai epäuskoisuutta sen suhteen, että olisi olemassa jotain muuta. Nos esquecemos que a matéria é burra. Täytyy muistaa, että materia on ilman järkeä. Inerte Se on inerttiä e moldável à inteligência. ja se on älykkyyden muokkaamaa. Então, o que dizem os materialistas? No, mitäs materialistit sanovat? Começamos com Lametrière, Aloitamme Lametriestä, médico e filósofo francês, joka oli ranskalainen filosofi ja lääkäri, que considerava o pensamento como resultado de processos cerebrais mecânicos. Hänen mukaansa ajatus on aivojen mekaanisten prosessien seuraus. Até hoje nós ainda nos pegamos com alguns resquícios desse tipo de pensamento. Vielä nykypäivänkin nähdään jäänteitä tästä ajattelusta. Quando nós usamos a expressão mecanismos psíquicos, Kun käytetään ilmaisua psyykkiset mekanismit, como se nossa mente fossem peças articuladas. aivan niin kuin meidän mielemme olisi toisiinsa kytkentyneisistä osista muodostunut kokonaisuus. Referindo ao paradigma mecanicista newtoniano. Ja tämä viittaa tällaiseen newtonilaiseen mekanistiseen ajatteluun. Cabanilles, filósofo e fisiologista francês, Cabanilles oli ranskalainen fysiologi ja filosofi. chegou a dizer que o cérebro secreta os pensamentos como o fígado secreta a bile. Ja sen mukaan aivot on elin, joka erittää ajatuksia aivan samoin kuin maksa erittää sappea. E para trazer um pensador moderno, citamos Antônio Damasio. Ja jotta tuomme esiin nykyaikaisia ajatuksia, voimme lainata Antonio Damasiota. Um importante neurofisiologista, Hän on hyvin merkittävä neurofysiologi,
com trabalhos muito relevantes com relação à estrutura da memória cerebral. Ja hänellä on tärkeitä tutkimuksia julkaistu mielen tai oikeastaan aivojen muistitoiminnoista. Dr. Damasio escreveu livro chamado O Erro de Descartes. Hän kirjoitti kirjan Descartes'in erehdys. Descartes falava, penso, logo existo. Ja Descartes sanoi, että ajattelen, olen siis olemassa. E Damasio diz, existo, logo penso. Ja Damasio sanoi, että koska olen olemassa, niin ajattelen. No seu livro, ele diz que os sentimentos Kirjassaan hän sanoi, että tunteet são o resultado de uma curiosa organização fisiológica que transformou o cérebro no público cativo das atividades teatrais do corpo. Hänen näkökulmastaan tunteet ovat seurausta erityisestä fysiologisesta elimistöstä, joka muunsi aivot. Hän pitää niitä ruumiin teatterina, sen ruumiin aktiviteettien yleisöksi. Eu confesso que me senti um pouco decepcionado com a argumentação do Dr. Damasio. Täytyy myöntää, että petyin hieman hänen argumentointiinsa. Porque ele fala contra algo que é auto-evidente. Hän puhuu jotain semmoista, mikä on itsestään kuin mahdotonta. O seu coração dispara quando você vê a mulher amada. Sinun sydämesi sykähtää, kun sinä näet sinulle rakkaan ihmisen. Ou você acha que você ama a mulher porque o seu coração disparou? Vai onko niin, että sinun sydämesi sykähti ja siitä syntyi sinulle se rakkaus tätä ihmistä kohtaan? Se o Dr. Damasio estivesse certo, eu podia injetar adrenalina numa mulher bonita. Jos Damasio olisi oikeassa, niin voitaisiin laittaa adrenaliinia kauniiseen naiseen. Ficar fazendo pose diante dela enquanto seu coração dispara. Ja mennä hänen eteensä, kun hänen sydämensä sykähtää. E ela estaria apaixonada por mim. Niin sitten hän olisi minun rakastunut. Se eu fizer isso, o que vai acontecer? Jos sitä lähtee kokeilemaan, É ser preso por exercício ilegal da medicina. niin tulee vietyä vankeuteen lääketieteen väärästä harjoittamisesta. Então, o Dr. Damasio fecha o seu pensamento dizendo o seguinte: Joten Damasio tekee jo loppupäätelmän hänen ajattelustaan seuraavasti. do ponto de vista da minha intuição, Minun intuitioni näkökulmasta sempre me pareceu que sentir uma emoção, antes de mais nada, é sentir o que se passa com o corpo. vaikutti aina siltä, että jonkun tunteen tunteminen ei ole mitään muuta kuin tuntea sitä, mitä ruumis kokee. A minha pergunta, se eu pudesse conversar com o Dr. Damasio, seria: Jos minulla olisi mahdollisuus keskustella tämän Damasion kanssa, niin kysyisin häneltä, o que o senhor considera intuição, então? että mistä se intuitio tulee? De que parte do seu corpo vem a intuição? Mistä ruumiin osasta tämä intuitio on lähtöisin? Então veja que é tão auto-evidente que mesmo ele defendendo uma postura materialista, Tässä on niin ilmeistä, että vaikka kun hän puolustaa tätä materialistista näkökulmaa, precisa lançar mão de um conceito não material. niin on välttämätöntä tukeutua johonkin ei-materialistiseen. Ele afirma também Hän sanoo myös, que não é possível conceber emoção sem alteração do corpo. ei ole mahdollista muodostaa käsitystä tunteesta, jos ruumissa ei koe muutosta. Quando é exatamente o contrário. Ja käytäntö osoittaa, että se on aivan päinvastoin. Nossas emoções mudam o nosso corpo, Meidän tunteemme muuttavat meidän ruumistamme, e não o contrário. eikä päinvastoin. O efeito é admitido como causa. Seuraus otettiin syynä. E eu me atrevo a dizer que o erro foi de Damasio e não de Descartes. Ja vastoin kirjan otsikkoa, niin sanoisin, että erehdys oli Damasion, ei Descartes'in. E quem está certo, então? No kuka on oikeassa? Nós já temos evidências para provar que a mente é uma estrutura extrafísica. Onko meillä jo todisteita näyttää, että mieli on ei-materiaalinen? Dr. Mário Beauregard, um neurocientista canadense, Mario Beauregard on kanadalainen neurotieteen tutkija. que hoje está morando e trabalhando, pesquisando nos Estados Unidos, Nykyään hän asuu, tekee työtä ja tutkii Yhdysvalloissa. junto com o Dr. Gary Schwartz. Hänellä on kollegana Gary Schwartz. Ele chama atenção no seu livro O Cérebro Espiritual, Hän on julkaissut teoksen Henkiset aivot.
que os processos mentais muito bem estudados pela neurofisiologia Mielen prosessit, joita neurofysiologia on erittäin tarkkaan tutkinut, não são a mente. eivät ole mieli. Ele diz isso porque muitas vezes o materialista Hän sanoo, että usein materialisti ele observa a atividade de algumas estruturas no cérebro hän tutkii tiettyjen kudosten toimintaa aivoissa. quando a pessoa está sentindo alguma emoção. Kun ihminen tuntee jonkun tunteen. E ele conclui que aquela área do cérebro gera emoção. Ja tästä lähtökohdasta tutkija voi ajatella, että tämä aivoissa näkyvä muunnos aiheuttaa tämän tunteen. E o Dr. Mário Borregar, depois das suas pesquisas, Ja tämä tohtori Borregaard näiden tutkimustensa aikana chega à conclusão que o que nós estamos observando são os processos mentais no cérebro. tuo esiin sen, että nämä ovat mielen prosesseja meidän aivoissamme. Porque as emoções vêm da alma Koska tunteet tulevat sielustamme e impactam o cérebro, ja ne vaikuttavat meidän aivoihin. fazendo com que o cérebro funcione de uma maneira específica. Ja sitä kautta aivot toimivat erityisellä tavalla. Esse é o ponto central da confusão, Ja tämä on itse asiassa sekaannuksen keskeinen kohta. que faz com que o Dr. Damasio pense do corpo para a alma. Ja tästä johtuen Damasio ajattelee ruumiista sieluun Sem acreditar que a alma seja algo que exista de fato, ja ajattelee, että sielua ei ole olemassa, mas que seja apenas um efeito colateral da função cerebral. vaan että se olisi yksi aivotoiminnan sivuvaikutus. Enquanto o Dr. Mário Borregar consegue perceber Ja silloin Mario Borregaard voi nähdä, que o que acontece no cérebro é o impacto do que vem da alma. että se, mikä aivoissa näkyy, on vaikutus, joka tulee sielusta. Então, nós trazemos aqui alguns argumentos que consideramos válidos. Tuomme esiin muutaman nykypäivänä voimassa olevan seikan, E que justificam a adesão ao paradigma espiritualista. ja joka on hyvänä perusteena hyväksyä tämän spiritualistisen paradigman. O primeiro é que o materialismo empacou. Ensimmäisenä on se, että materialismi on juuttunut paikalleen. Há muito tempo ele não consegue produzir novas hipóteses para explicar a mente. Jo pitkän aikaa se ei ole pystynyt tekemään käyttökelpoisia hypoteeseja ihmisen mielestä tai henkisistä kokemuksista. Não significa dizer que ele tem teorias ruins ou boas, Niin se ei tarkoita sitä, että sillä ei ole huonoja tai epätäydellisiä teorioita, é que ele não tem teorias. vaan sillä yksinkertaisesti ei ole teoriaa. Nós conhecemos profundamente a fisiologia do córtex cerebral. Me tunnetaan erittäin tarkkaan meidän aivolohkoja. Nós sabemos o que acontece no neurônio a nível molecular. Me tiedetään molekyylitasolla, mitä meidän neuroneissa, hermosoluissa tapahtuu. E não chegamos nem perto de trazer uma hipótese que explique a mente. Emmekä ole vieläkään lähde tekemään tästä näkökulmasta hypoteesia, että mikä on mieli, A partir dessa fisiologia. joka voi tukeutua tähän fysiologiaan. Isso faz com que alguns cientistas falem sobre o materialismo promissor. Ja jotkut tiedemiehet puhuvat tällaisesta lupailevasta tai lupaavasta tieteestä. Eles dizem que o materialismo não explica agora, mas vai explicar no futuro. He sanovat, että materialismi ei tänä päivänä pysty sitä selittämään, mutta tulee sen tulevaisuudessa selittämään. É como se eles assinassem uma nota promissória para ser descontada quando eles já não estiverem mais vivos. Ja aivan kuin allekirjoittaisivat jonkun näkemyksen luottaen siihen, että tulevat polvet tulevat sen sitten vahvistamaan. Assim não se dão ao trabalho de tentar explicar o fenômeno. Sen sijaan, että he pyrkisivät alkamaan jo nyt tänä päivänä selittämään havaittuja ilmiöitä. O físico Nick Herbert fala exatamente isso. Ja fyysikko Nick Herbert puhuu juuri tästä. Não existem teorias, Ei selitä, a não ser as teorias que trazem o paradigma pós-materialista. A não ser as teorias formuladas a partir do paradigma pós-materialista.
teorias novas dentro do novo paradigma. Ja se tarkoittaa sitä, että täytyy lähteä tekemään uusia teorioita, postmaterialistisia teorioita. Isso faz com que a maior parte das pessoas, dos cientistas materialistas, Tästä johtuen suuri osa tiedemiehistä, materialistisista tiedemiehistä, considerem a consciência como sendo uma anomalia. he pitävät tietoisuutta eräänlaisena epäsäännöllisenä poikkeavuutena. A pergunta que nós fazemos é: Mutta voimme kysyä, qual mente descobriu que a sua mente não existe? mikä on se mieli, joka voi ajatella, että mieltä ei ole olemassa? Como uma anomalia pode decidir que uma outra anomalia não é normal? Kuinka joku epäsäännöllinen poikkeavuus voi päättää, että joku on epäsäännöllinen poikkeavuus? Como o nada pode gerar uma consciência? Kuinka olemattomuus pystyy luomaan tietoisuuden? Uma consciência tão complexa que é capaz de co-criar o universo. Tietoisuuden, joka on niin monipuolinen, että se pystyy jopa luomaan asioita. Outro argumento é o turnover na matéria que constitui o nosso corpo físico. Yksi argumentti on elävässä olennossa olevan materian vaihtuminen. Todo o revestimento do nosso tubo digestivo é trocado a cada 90 dias. Como? Toda parte de dentro do nosso, toda a mucosa do nosso tubo digestivo é trocada a cada 90 dias. Kaikki ruoansulatuselimistömme vaihtuu 90 päivän sisällä. Anteeksi, jos puhun väärin, täällä on lääkäreitä, jotka voi huomauttaa, mutta ele está tratando a renovação das células. Renovação das células. Kyseessä on meidän sielujemme uudistuminen. Sielu syntyy, sillä on tietty elinikä ja sitten se vaihtuu, tulee taas uusi sen tilalle. Nós trocamos todo o sangue do nosso corpo a cada 180 dias. Meidän kaikki veremme on vaihtunut 180 päivän kuluttua. Nós renovamos as células da pele todos os dias. Como? Renovamos as células da pele todos os dias. Meidän ihomme solut uudistuvat joka päivä. A doutora Lynn Margulis, uma famosa e importante bióloga americana, Eräs merkittävä amerikkalainen biologi em seu livro chamado O que é Vida, kirjassaan Mitä on elämä, traz uma importante pesquisa que mostrou tuo esiin erään tärkeän tutkimuksen, que ao final de um ano nós já trocamos 80% dos átomos que constituem nosso corpo. Vuoden sisällä me olemme vaihtaneet 80% atomeista, jotka muodostavat meidän fyysisen elimistömme. Então, se você se casou, Joten jos olet mennyt joskus naimisiin, depois de 2 anos você olha para a pessoa com quem você se casou ja 2 vuoden kuluttua siitä, kun olet ollut naimisissa, sinä katsot tätä miestä tai naista, e você tem a impressão de que não foi com ela com quem você se casou, ja jos sinun mieleesi juolahtaa, että tämä ei ollut se mies tai nainen, jonka kanssa menin naimisiin, você está completamente certo. niin materiaalisessa mielessä olet täysin oikeassa. É a mesma alma, Kyseessä on sama sielu, mas é outro corpo. mutta hänen fysiologiansa on täysin erilainen. Se a cada 2 anos nós trocamos totalmente nosso corpo, Jos 2 vuoden välein me vaihdetaan meidän ruumiimme kokonaan, onde fica a nossa identidade? niin missä se meidän identiteettimme oikein on? Como nós permanecemos iguais? Kuinka me voimme pysyä samanlaisena? Como nós permanecemos com a nossa identidade intacta? Kuinka meidän identiteettimme pysyy tällaisena? Cada neurônio substitui todas as moléculas que o compõem 10.000 vezes durante uma vida. Jokainen hermosolu korvaa molekyylinsä noin 10 000 kertaa meidän elämämme aikana. Teríamos que ter 10.000 certidões de nascimento, então? Pitäisi olla aika monta jälleen syntymää. 10.000 nomes. Anteeksi, pitäisi olla aika monta persoonaa, aika monta nimeä. Então, se nós continuarmos insistindo que nossa identidade está na matéria, Mutta me jatkamme elämistämme samana identiteettinä, mitä me olemme täällä materiassa, nós estaremos diante de um problema filosófico muito grande. niin voimme nähdä, että minkälainen filosofinen ongelma tässä on. Como mantemos nossa memória? Kuinka me voimme säilyttää meidän muistimme? Como mantemos nossa personalidade, nossa psicologia? Kuinka voimme säilyttää persoonallisuutemme, meidän psykologisen ominaispiirteen? Uma terceira dimensão de argumentos
Kolmantena lähtökohtana argumentoinnille diz respeito às experiências de quase morte. käsittelevät kuolemanrajakokemuksia. As experiências de quase morte já são realidades respeitadas pela medicina e pela biologia. Kuolemanrajakokemukset ovat todeksi tunnistettuja asioita niin lääketieteen kuin biologian näkökulmasta. Com mais de 500 artigos publicados em revistas de primeira linha. Kaikista yli 500 julkaistua artikkelia luotettavimmista tieteellisistä julkaisuista. Em que nós observamos pessoas com o seu coração parado e o seu cérebro parado. Ja on varmistettu, että heidän sydämensä ja heidän aivotoimintansa on ollut pysähdyksissä. Morte clínica. Kliinisesti katsottuna he ovat olleet kuolleita. E que depois de ressuscitadas. Ja sen jälkeen kun heidät elvytettiin, descrevem situações que ocorreram durante o período em que ela estava inconsciente, que ela estava morta. He pystyvät kertomaan asioita, mitä tapahtui silloin, kun he olivat kliinisesti kuolleita. Alguns trabalhos que foram chamados de capacete de Deus. On olemassa myöskin tutkimuksia tai kokeita, joita nimettiin Jumalan kypäräksi. Em que o pesquisador colocava um capacete capaz de gerar campos magnéticos. Ja silloin laitettiin päähän kypärä, joka tuotti magneettikenttää. E que dava ao paciente a impressão de que ele estava flutuando. Ja se toi potilaalle tai tutkittavalle henkilölle tunteen, että hän oli leijumassa. Dava a impressão para ele que existiam outras pessoas na sala junto com ele. Antoi hänelle mielikuvan, että siellä salissa oli myös muita ihmisiä. Dava a impressão para ele que existiam vozes. Hän sai vaikutelmia, että siellä kuuli ääniä. Essa experiência foi utilizada para explicar fenômenos mediúnicos. Ja tätä koetta pyrittiin käyttämään mallina, jolla selitettiin mediokykyyn liittyviä tuntemuksia. E até para explicar as experiências de quase morte. Ja myöskin selittämään kuolemanrajakokemukseen liittyviä tuntemuksia. Mas mais uma vez o pesquisador confunde o processo mental com o fato. Mutta jälleen tutkija sekoitti mielen prosessin tapahtumaan. Mesmo durante a mediunidade, há atividade cerebral. Koska itse mediokyvyn harjoittamisen aikana tapahtuu aivotoimintaa. E se estamos encarnados e acordados, ja jos olemme täällä jälleen syntyneinä, inkarnoituneina ja valvetietoisuudessa, as sensações que nós temos são devidas a atividades do nosso cérebro. Niin ne tuntemukset liittyvät meidän aivojemme toimintaan. Mas nosso cérebro não causa essas experiências, ele expressa. Meidän aivomme eivät aiheuta näitä tuntemuksia, vaan se ilmentää niitä. Outra linha de trabalho, de pesquisa, on olemassa myös tutkimuksia, é o uso de drogas como dimetiltriptofano, DMT, jotka liittyvät huumeiden käyttöön, DMT:n käyttöön. Em que é possível também provocar uma psicodislipsia. Eli osoittavat, minä luen sen, minkä käänsin eilen. Aqui embaixo. Joo. Eli ne osoittavat saman asian, eli tarvittavat ne neurokemialliset tilat, jotta voisi tuntea henkisen yhteyden tietoisuuden laajentuessa. Existem substâncias que são alucinógenas. On olemassa aineita, jotka aiheuttavat hallusinaatioita. Que quando nós ingerimos provocam alucinações. Ja kun me niitä nautimme, ne tuottavat meissä hallusinaatioita. E que nós descobrimos que são produzidas no nosso cérebro em pequena quantidade. Ja me tiedämme, että meidän omat aivomme tuottavat näitä hallusinaatioita aiheuttavia ainesosia. O DMT é uma delas. Ja DMT on yksi aivojen tuottama aine. Nós produzimos uma quantidade muito pequena dessa substância. Me tuotamme hyvin pienen määrän tätä DMT:tä. E ainda é necessário fazer pesquisas. Ja vielä on tarpeen tehdä tutkimuksia. Mas nós acreditamos que essas substâncias provocam estados alterados de consciência. Mutta meillä on oletuksia, että nämä aivojemme tuottamat ainekset
ovat niitä, jotka aiheuttavat näitä muuntuneita tietoisuuden tiloja. Se nós usarmos uma dose muito aumentada dessa substância, Jos käytämme hyvin paljon tätä aineesta, esse estado alterado de consciência, ele vai para um estado de alucinação. suurissa pitoisuuksissa tämä todellakin aiheuttaa hallusinaatio. A diferença é que no estado alterado de consciência mantém-se a ordem e a razão. Erilaisuuden, mutta tässä on se erilaisuus, että muuntuneessa tietoisuuden tilassa meillä kuitenkin on, me säilytämme järkevän ajattelun. E na alucinação não existe ordem nem lógica. Ja hallusinaation tilassa ei ole järkeä, ei ole loogista ajattelua. E finalmente o efeito placebo e o efeito nocebo, Ja sen lisäksi voimme mainita placebon ja nocebon. que já são muito conhecidos Ja da medicina. nämä ovat lääketieteessä hyvin tunnettuja. Eu te dou uma substância inerte, Mä annan sinulle tiettyä vaikuttamatonta ainetta convenço você de que aquilo é um remédio poderoso, ja teen sinut vakuuttuneeksi siitä, että tämä on hyvin voimakas auttava lääke. e o seu corpo reage como se fosse uma substância química real. Ja sitten sinun ruumiisi toimii niin kuin se olisi voimakas auttava lääke. Se eu dou um remédio e você melhora dos seus sintomas, é efeito placebo. Ja jos tämän seurauksena paranet, niin kyseessä on placebo-efekti. Mas se eu te convenço que o que eu estou te dando é um veneno e não um remédio, e você ficar ruim, é um efeito nocebo. Ja jos kerron, että tämä vaikuttamaton aine vaikuttaa sinun hyvin negatiivisesti ja sinä uskot, niin sitten voi olla, että sinä tunnet suurta pahoinvointia. Se on nocebo-efekti. O pesquisador Dr. Jim Hadin, Tutkija Dean Radin, é um dos responsáveis pelos estudos com DMT. joka tutki DMTtä, Ele explica que as suposições científicas clássicas não explicam como funciona a interação entre o corpo, a mente e o efeito placebo. klassiset tieteelliset oletukset yksinkertaisesti eivät selitä, kuinka mielen ja ruumiin välinen vuorovaikutus toimii, eikä myöskään placebo-vaikutusta. O absurdo gerado com a hipótese materialista No tästä luodusta absurdiuksesta é que a mente como produto não pode ser livre para escolher. eli mieli, joka on jonkin tuotos, ei voi harjoittaa valinnanvapautta. E a capacidade de escolher é a característica primária das consciências. Ja valinnanvapaus on tietoisuuden yksi perustava tunnusmerkki. Você negar a mais óbvia experiência humana apenas por não poder explicá-la é aquela solução procustiana que nós falamos anteriormente. Ja ihmisen kaikista ilmiselvän kokemuksen kieltäminen ainoastaan sen vuoksi, että tätä ei voi selittää omalla paradigmallaan, on dogmaattista ajattelua. Gerar um dogma é uma coisa comum na religião, Ja dogma on hyvin, tai tämmöinen opinkappale on uskonnossa usein esitetty asia. mas é absolutamente anticientífico. Mutta opinkappaleet eivät kuulu tieteeseen. A ciência deve aceitar todas as hipóteses até que elas sejam testadas. Tieteen pitää hyväksyä kaikki hypoteesit, kunnes ne ovat testattuja. Dogma não é ciência. Ja dogma ei ole tiedettä. Citando novamente Dr. Mário Borregar, Voimme jälleen lainata Mario Borgardia. ele diz que uma vez que a consciência e o pensamento sejam inteiramente produtos físicos do cérebro, o que nos faz pensar que nós temos livre-arbítrio? Että jos tietoisuus ja ajatus olisivat täysin aivojen fyysisiä tuotoksia, mikä saa meidät ajattelemaan, että meillä on olemassa valinnanvapautta? E a pergunta que nós fazemos é essa: que fantasma, que mente, que eu, que alma, que qualquer outra coisa fará borbulhar no seu tronco encefálico algo que lhe dê capacidade de escolher? Eli mikä haamu, mieli, minä, sielu tai mikä tahansa muu asia saa aivorungon kiehumaan antaakseen sille sen valinnanvapauden. Paul e Patricia Churchland, ja Patricia, kuulitte nimen, e o Dr. Daniel Dennett ja Daniel Dennett questionam a existência da mente.
He kyseenalaistavat mielen olemassaolon. Esse é um exemplo do que eu citei como o materialismo promissor. Ja tämä on juuri mitä tuovat ne, jotka kertovat, että materialismisen näkökulmasta sitä ei voi vielä selittää, mutta tulevaisuus tulee sen selittämään. Em que eles dizem que consciência e mente, como conceitos, serão eliminados pelo progresso da ciência, junto de ideias como livre-arbítrio e eu. Ja heidän näkökulmastaan tietoisuus ja mieli käsitteinä tulevat karsituiksi pois tieteen kehityksen kautta. Ja niiden kanssa tulee karsituksi myös käsitykset valinnanvapaudesta ja minästä. O que é que sobra para a nossa identidade depois disso? Mikä sitten on se, joka on meidän identiteetissämme? Conscientemente, eu chego à conclusão que eu não existo. Tässä on ajattelu, että en ole olemassa. Até para eu concluir que eu não existo, eu preciso ser consciente. Jos minä teen johtopäätöksen siitä, että en ole olemassa, niin jonkun täytyy tehdä se johtopäätös. On jotain, joka sen ajatuksen tekee. As verdades auto-evidentes precisam ser explicadas e não provadas. Ja tällaiset asiat niin on parempi selittää, ei niitä voi edes kokeilla. Dr. Mário Borregaard diz uma verdade: é preciso ter muita fé para ser ateu. Ja tämä Mario Borregaard tuo esiin yhden tosiasian, että pitää olla todella paljon uskoa ollakseen ateisti. Temos muito mais evidências científicas da existência da mente do que da não existência. On olemassa paljon enemmän todisteita mielen olemassaolosta kuin siitä, että mieltä ei ole olemassa. E o pensamento científico e lógico nos leva a considerar essa hipótese como a mais provável. Ja jos me ajatellaan, että kumpi näistä ajattelutavoista on todennäköisempi, niin tämä osoittaa sen, että ateistinen, tämä materialistinen näkökulma ei ole se todennäköisempi. Então, eu trago algumas das minhas conclusões a respeito desse estudo. Tuon tähän lopuksi muutamia johtopäätöksiä. Com o avanço do conhecimento e da fisiologia do cérebro, vamos constatar que todos os processos mentais têm origem espiritual e que encontram na estrutura física cerebral um instrumento de manifestação. Eli aivojen fysiologian tuntemisen edistymisen myötä voimme todeta, että kaikki mielen prosessit ovat henkisistä lähteistä, ja jotka kohtaavat fyysisessä rakenteessaan instrumentin ilmaistakseen itseään. Existe um metasistema não físico e independente da estrutura física, mas que a organiza e através da qual se manifesta. Ja on olemassa ei-fyysinen metasysteemi, joka on erillinen fyysisistä rakenteesta, mutta joka sen järjestelee tai muodostaa ja jonka kautta se ilmaisee itseään. Se nós ainda não podemos evidenciar, sem sombra de dúvidas, a existência do espírito por falta de evidências, é certo e indiscutível que não se pode mais aceitar o materialismo reducionista como base científica válida e suficiente para a análise dessas questões, já que o conhecimento gerado pelo próprio paradigma materialista não conseguiu esgotá-lo. Ja jos emme vielä voi ilman epäilyksen häivää todistaa hengen olemassaoloa johtuen todisteiden puutteesta, varmaa ja kiistämätöntä on se, että reduktionistisessa materialismia ei voida hyväksyä voimassa olevaksi tai käyväksi ja riittäväksi tieteelliseksi perustaksi näiden kysymysten analysointiin, koska itse materialistisen paradigman tuoma tieto ajoi sen loppuun. Negar o paradigma espiritualista ou pós-materialista e virar as costas para todas essas evidências científicas que estão aparecendo nesse momento é apenas uma questão de preconceito e vaidade, comuns a todos os períodos de grandes mudanças e transformações da humanidade. Ja spiritualistisen paradigman kieltäminen ja selkänsä kääntäminen kaikille näille tieteellisille näytöille, jotka tulevat vallitseviksi tällä hetkellä, niin on ainoastaan ennakkoluuloa ja turhamaisuutta. Ja ne ovat yleisiä kaikkina suurten ihmiskunnan muutosten ajanjaksoina. Nós já temos informações suficientes para que não seja mais necessário apenas abrir os nossos corações para aceitar a realidade do ser. Ja meillä on jo riittävästi tietoa, että enää ei ole välttämätöntä avata sydäntään ihmisen henkisen perusolemuksen tosiasian hyväksymiseksi. Nykyään riittää, että avaa mielensä, avaa ajattelutapansa. Siinä henkisen perusolemuksen hyväksymisessä emme ole riippuvaisia herkkyydestä tai inspiraatiosta, vaan ainoastaan asioiden huomioimisesta ja järjestä. Ja tämä tekee tämän asian
hyväksymisen paljon helpommin kaikkien ulottuville. Isso faz com que essa tarefa seja muito mais acessível a todos nós. E eu termino com um pensamento do filósofo Arthur Schopenhauer. Ja päätän tämän esitelmän Arthur Schopenhauerin ajatuksiin. Toda verdade passa por 3 etapas. Jokainen totuus käy läpi 3 vaihetta. Primeiro ela é ridicularizada. Ensin se asetetaan naurunalaiseksi. Depois ela é violentamente antagonizada. Sitten se on voimakkaasti vastustettu. Para finalmente ser aceita como uma verdade autoevidente. Jotta lopuksi se tulee yleismaailmallisesti hyväksytyksi ilmisevänä tosiasiana. Eu agradeço a atenção de todos e fico disponível para perguntas. Kiitän teitä kaikkia tästä luennon katsomisesta ja vielä on hetki aikaa kysymyksille. Yksi kysymys. Miten määritellään erikseen, kun tässä on niin paljon termejä? Mieli, tietoisuus, sielu, henki. Como definir, tem muitos termos, mente, consciência, alma, espírito. É uma pergunta interessante e difícil de ser respondida em poucas palavras. Se on erittäin mielenkiintoinen kysymys, johon on vaikea vastata tiivistetysti. Recentemente nós escrevemos um livro chamado Cérebro Triuno a Serviço do Espírito. Kirjoitimme vähän aikaa sitten kirjan, jonka nimi oli Aivot, sielun valtaistuin. E neste livro eu escrevi um capítulo só abordando esse tema. Ja siellä kirjoitin yhden kappaleen juuri tästä kysymyksestä. Eu resumiria mais ou menos assim. Mutta voin tiivistää tämän näin. Alma ou espírito nós poderemos utilizar como sinônimos. Sielu ja henki voimme käsittää ne synonyymeinä. Mas para mim, em termos científicos, Mutta minulle tieteellisestä terminologiasta tarkasteltuna alma é o princípio inteligente e individualizado. sielu on älyllinen tekijä, joka on yksilöllistynyt. Älyllinen osatekijä, josta on muodostunut yksilö. O espírito é esse princípio inteligente mais o seu perispírito. Ja henki taas on tämä yksilöllistynyt henkinen osa ja hänen henkinen kehonsa, hänen perispiritinsä. O perispírito já é matéria, Perispirit on jo materia, apesar de ser uma matéria quintessenciada, fluídica. vaikka se onkin eri värähtelytasolla ja fluidinen. Isso forma uma individualidade. Ja ne muodostavat individualiteetin. Essa individualidade contém todas as suas manifestações desde que foi criada. Ja se sisältää kaikki sen itsensä ilmaisut siitä lähtien, kun se on luotu. No momento em que nós encarnamos, Siitä hetkestä lähtien, kun me jälleen synnymme. em que nós instalamos esse instrumento que é o sistema nervoso, Ja kun meille muodostuu meidän hermojärjestelmämme, esse instrumento ele tem um foco e uma angulação específica na nossa individualidade. sillä on tietty keskus meidän individualiteetissa. Então é como se ele fosse um espelho que vai refletir uma parte da nossa individualidade. Ja se on kuin peili, joka näyttää meille tietyn osan meidän individualiteetista. O objetivo é que essa mente ou esse foco específico desenvolva uma parte da sua individualidade que está precisando ser trabalhada. Ja você pode repetir? É como se esse espelho estivesse focando exatamente uma parte da minha individualidade que precisa ser trabalhada. Ja tämä peili kohdistuu juuri siihen osaan minun individualiteetista, jota pitää kehittää ja parantaa. Portanto, na minha concepção, a mente é a fração expressa da sua individualidade. Ja tästä näkökulmasta mieli on tietty fragmentti, tietty osa meidän fragmento da individualidade.
meidän individualiteetistämme. Mieli on vain tietty osa siitä kokonaisuudesta. Então, a cada encarnação, eu tenho uma nova fração da minha individualidade que está sendo expressa. É difícil até em português. Fala de novo. A cada encarnação, Jokaisessa jälleen syntymässä a mente expressa uma porção da nossa individualidade. jokaisessa inkarnaatiossa meidän mielemme ilmaisee tietyn osan meidän individualiteetista, kokonaisesta individualiteetista. E essa experiência de vivência dessa fração modifica a individualidade toda. Ja kun me elämme tätä elämäämme siitä koko meidän individualiteetista mielen ikkunan kautta, se muokkaa sitä kokonaisuutta. Então, se a mente é o espelho, Jos meidän mielemme on kuin peili, a consciência é o tamanho do espelho. niin meidän tietoisuutemme on juuri sen peilin kokoinen. Nossa evolução faz com que a nossa consciência fique cada vez mais ampla. Meidän kehityksemme myötä A consciência. meidän tietoisuutemme tulee kasvamaan suuremmaksi ja suuremmaksi. E o espelho vai ficando cada vez maior. Ja peilimme kasvaa ja kasvaa. E a cada encarnação eu consigo me ver de uma maneira mais completa por conta da evolução da minha consciência. Ja joka inkarnaatiossa pystyn tarkastelemaan itseäni yhä monimutkaisempana ja yhä monimutkaisempana. Até que nós vamos chegar num ponto em que nós vamos ter a holoconsciência. Okay. A holoconsciência. A consciência total. Kunnes me kehityksessä saavumme niin pitkälle, että pystymme saamaan tietoisuuden kaikesta meissä olevasta. É como se nós estivéssemos em uma sala em que tudo é espelho. Aivan kuin olisimme jossakin huoneessa, jossa joka puolella olisi peiliä. Tem espelho no teto, no chão e em toda a volta. Lattiassa, katossa, seinissä. E eu dentro dessa sala consigo me ver de uma maneira completa. Ja siinä huoneessa minä pystyn näkemään itseni joka puolelta kaikkialta. Nesse momento a minha mente, a minha consciência e o meu espírito vão ser a mesma coisa. Ja sillä hetkellä minun mieleni, minun tietoisuuteni ja mente, consciência E espírito. ja henki ovat sama asia. Deu para entender? Voitteko ymmärtää? Eu desisto. Nyt mä luovutan. Miten tähän istuu ego? Como fica ego niissä? Bom, Hei, aplodit kysymyksiä. como a gente diz no Brasil, ele está me apertando. Brasiliassa sanotaan, että nyt se rupesi puristaa. O ego é um conceito da psicologia. Ego on psykologian luoma käsite. E o pouco que eu sei desse assunto, Ja sen vähän, mitä tiedän tästä asiasta. o ego invadiria parte da mente e parte da consciência. Ego yltää mieleen ja se yltää tietoisuuteen. É um conceito muito mais manifestação do que de estrutura mesmo. Kyseessä on enemmänkin ilmaisusta kuin sitä, mitä se itse asiassa on. Não pode esquecer que eu sou cirurgião. Ja täytyy muistaa, että olen kirurgi, Eu sou mais material. joka toimii materiaan kanssa. Aika päättyi. Eiköhän anneta mahtavat aplodit.